No mitä ootte mieltä? Olisiko mielenkiintoa puhua tällaisista asioista enemmän? Itsellä varmaan ainakin tulee mieleen, kunhan hetken miettii. Jotenkin tuntuu, että toi hallituksen ajama politiikka on ainakin itselle niin kuin aivan täysin uskomatonta, älytöntä. Mä en tiedä oikein, että mikä se ajatusmaailma on, että kun otetaan enemmän rahaa sellaisilta ihmisiltä, kelle sitä ei ole, niin mukamas saatas enemmän rahaa valtion kassaan. Se ei niinku maalaisjärkeä ainakaan itsellä mene millään tavalla. Se on niinku jotenkin absurdi ajatuskin, että mistä sä otat, jos sulla ei ole sitä. Toi on niinku vaikea selittää. Tai no ei vaikea selittää, vaan vaikea ajatella, että mikä se ajatusmaailma on. Koska jos sulla on tietty määrä rahaa kuussa, niin sä käytät sen tietyn määrän siihen elämiseen ja loput jää sitten taas hupiin. Jos niitä elämiskustannuksia nostetaan helvetisti, niin sulle ei jää siihen hupiin rahaa. Niin ethän sä voi käyttää enempää kuin mitä sulla on. Mutta mistä ne verotulot tulee sitten, niin se on taas sitten eri juttu. Ostatko viinaa vai ostatko tupakkaa? Tai sitten käyt vaikka elokuvissa, viet lapset mökille, ajat asuntoautolla, käyt ulkomailla. Niin, siinä on jokaiselle vähän miettimistä. Mutta en mä usko, että ainakaan se asumiskulujen ja kaiken liikkumisen hintojen nosto helpottaa sitä tilannetta, että kaikki istuu vaan kotona eikä tee yhtään mitään. Mutta edelleenkin. Tää on vaan mun mielipide.